Iltaa vaan kaikille ja terveisiä UKK-instituutista. Toimin siellä suunnittelijana, olen ollut 4. vuosisadan jo siellä töissä mä olen alun perin fysioterapeutti ja olen joskus viime vuosituhannella tehnyt graduni MS-potilaiden ryhmämuotoisesta fysioterapiasta ja sitten hiljattain väitellyt tämmöisestä selän terveyttä tukevasta liikuntaharjoittelusta. Näitä epävirallisempia koulutuksia on joogaopettaja ja pilatesohjaaja. Tässä Hanna jo äsken esitti sitä, miten tämä luento tulee etenemään. Eli ensin on tästä liikkumisen suosituksesta, joka nämä soveltavat suositukset tehtiin viime kesänä, valmistuivat, ja esittelen niitä lyhyesti. Ja teistä varmaan moni on niihin jo tutustunutkin, ja tämä on nyt vähän hassu tämä systeemi, että tässä sitten kun mä pidän luentoa, niin näkyy se pelkkä PowerPoint-dia, niin mä voin tässä jo väläyttää tässä kohtaa näitä suosituksia, jotka jos näähän on UKK-instituutin nettisivuilta kaikki vapaasti tulostettavissa, mutta jos sitten haluaa näitä pahvisia, niin nämä on tehty näin, että ne lovetaan tämä kulma, niin ne saa helposti auki. Ja te olette varmaan aikaisemmin jo nähnyt tämän 18-64-vuotiaille tehden suosituksen, ja sen lisäksi on ikääntyneiden tai 65 plus ikäisten suositus olemassa, ja lasten suositus tulee pikapuoliin ulos. Ja nyt kokeillaan sitten, että onnistuuko tämä jakaminen tästä. Tässä nyt auki. Kokeillaan saada toista kautta. Ja sitten nyt pitäisi näkyä. Mä en nyt varmaan saa mistään kommenttia siitä, että näkyykö, mutta on tämä luku näkymä. Pystyisiköhän meidän tuolta porukoista koko ajan kommentoimaan, että näkyykö tämä kuinka, ja mä en saa tässä nyt jostain syystä tätä lukunäkymää klikattua, että missä moodissa tämä nyt näkyy. Näkyy ihan kokonaan, hyvä. Kiitos Riitta. Eli edetään sitten tästä eteenpäin. Ja niin kuin tässä jo sanoin tämän luennon etenemisen, niin puhun ensin näistä perusteista, että minkä tähden nämä suositukset on sellaisia kuin ne on. Ja sen jälkeen Anne tulee tähän ja käytännössä sitten tehdään se liikuntaneuvonnan toteutus, ja me tullaan sitten vielä uudestaan näihin kootaan tämä yhteen, että miten liikkuminen vaikuttaa sitten hyvinvointiin kokonaisuudessaan. Ja niin kuin te näette tuolta oikeasta ylänurkasta olevista ikoneista, niin näitä suosituksia on tehty 3 toimintakyvyn mukaan. Eli on henkilöille, joilla liikkuminen on vaikeutunut jonkin verran, ja sitten heille, jotka kävelee apuvälineitä käyttäen, ja sitten 3. suositus on näille pyörätuolia käyttäville. Ja kaiken pohjana on tämmöiset Yhdysvaltain terveysviraston laatimat liikkumisen suositukset, jotka tuli julki vuonna 2018. Ja nämä on todella massiiviset paketit. Tämä Scientific Report on 800-sivuinen, että siellä on kaiken näköisiä perusteluja siihen, miksi nämä suositukset on sellaisia, mitä nämä on.
Ja yksi sellainen osa siitä reportista on tämmöinen, miten se nyt suomennetaan, for people with disabilities. Ja sitten siitä on olemassa myös semmoinen 100-sivuinen vähän helpompi versio, että niitä voi käydä selailemassa. Mutta tämä, minkä takia näistä on tehty tämmöiset liikkumisen suositukset, jotka on graafisia, niin siinä syynä on se, että eihän kukaan jaksa mennä, oikeastaan vaan todella vihkiytyneet jaksaa mennä näihin suosituksiin perehtymään, vaan pyritään mahdollisimman tiivistetyssä muodossa esittämään tämä kaikkein tärkein asia. Ja näitä soveltavia suosituksia, niin niitä on UKK-instituutin lisäksi ollut laatimassa voimakkaassa roolissa Neuroliitto, sieltä sekä asiantuntijoita että kokemusasiantuntijoita, ja sitten Vaasan kaupungin erityisliikunnasta ollut myös henkilö mukana. Ja siinä alkuvaiheessa, kun näitä suosituksia laadittiin, niin sekä UKK-instituutin että Neuroliiton koulutuksissa niihin osallistuneilta kysyttiin palautetta niistä, ja aika paljon palautetta tulikin varsinkin niistä ikoneista, joilla halutaan tätä liikkumista kuvata. Ja sitten tämä oli myös kommenttikierroksella järjestöissä ja lisäksi terveys- ja liikunta-alan ammattilaisilla plus sitten itse kohderyhmällä. Ja näistä tavallisista 18-65-vuotiaiden suosituksista tämä soveltavat suositukset eroaa siinä, että toimintakyky on lähtökohtana. Ja usein se on juuri se ensimmäinen, mikä askarruttaa sairastavia, että pystynkö minä nyt ja onnistuuko tämä, että siinä edetään ihmisen toimintakyvyn pohjalta. Ja tämä toimintakyky, niin sehän on yksilöllinen ja siihen vaikuttaa fyysisten tekijöiden lisäksi psyykkiset ja sosiaaliset tekijät. Ja usein kun ajatellaan sitä, että niin kutsutut terveet voi aloittaa monet liikkumisen ihan tuosta vaan itsekseen, mutta sitten jos on joku sairaus tai vamma, joka vaikeuttaa sitä liikkumista, niin silloin usein tarvitaan terveys- tai liikunta-alan ammattilaisen tukea siihen sopivan liikkumismuodon ja apuvälineen löytämiseen. Ja tässä on nyt lista niistä ikoneista, joita myös sekä kokemusasiantuntijat että ammattilaiset kommentoi siinä kehittelyvaiheessa. Ja jos joku teistä on tutustunut siihen 18-64-vuotiaiden suositukseen aikaisemmin, niin siinä oli sellaiset langanlaihat hahmot, jotka liikkuu eri tavoin. Ja tässä haluttiin ehdottomasti, että nämä hahmot on enemmän normaalipainoisen näköisiä. Ja paljon pohdittiin sitten, että mitä ne lajit on, mitä tässä tuodaan esiin. Mainostoimisto piirsi nämä ikonit, ja jos alariviä katsoo, punaisella on se toinen oikealta, niin se on semmoinen, josta ei ikinä päästy oikein yhteisymmärrykseen, että kun haluttiin ikään kuin luonnossa liikkumista ja valokuvausta tai sitten geokätkentää tai vastaavaa kuvata, mutta ne ikonit oli aina semmoisia, että tuli mieleen joku avaruusolio tai joku muu. Mutta niin kuin niissä tavallisissakin suosituksissa, niin perusta on se, että sekä lepoa että liikettä on sopivassa suhteessa toinen toisiinsa. Liikkumisen jälkeen on hyvä levätä ja toisaalta kun lepää, niin jaksaa liikkua. Ja tämä palauttava uni, sehän on kaiken perusta ja sitä tarvitsisi olla riittävästi. Ja täällä aina kunkin tämän lohkon oikealla puolella näkyy tämä määrä, ja tässäkin tämä riittävästi, se on vähän semmoinen epämääräinen. Ihmisten unen tarve vaihtelee kovasti. Yleensä ajatellaan, että se on semmoinen 7-9 tuntia, mutta on
ihmisiä, jotka pärjää vähemmällä ja sitten on myös niitä, jotka tarvitsee vähän enemmän. Mutta se unen tarve on yksilöllinen ja siitä ei missään nimessä kannata tinkiä. Silloin palaudutaan näistä päivän rasituksista ja monen sairauden osalla täytyy myös sitten lepäillä pitkin päivää. Ja silloin kun tehdään sitä liikkumissuunnitelmaa tai kun ollaan liikuntaneuvonnassa, niin ammattilaisen on hyvä keskustella esimerkiksi tämän perussairaudesta, että miten se vaikuttaa tähän, että kuinka paljon ihmisellä on esimerkiksi tämmöistä ylenpalttista uupumusta, fatiikkia, vaikuttaako se liikkumisen ajoitus vuorokaudessa siihen, että kuinka nukkuu. Ja itse kun olen nyt enemmän tätä selkätutkimusta tehnyt, niin siinäkin on ollut aika yllättävää, että kun yleensä on puhuttu, että miksi tämä uni on niin tärkeä, niin siinä on myös nämä aineenvaihdunnalliset asiat vaikuttaa sokeri- ja rasva-aineenvaihduntaan, niin nyt nämä tuoreimmat tutkimukset puhuu myös siitä, että yksikin huonosti nukuttu yö semmoisella ihmisellä, jolla on kipuja, niin se lisää niitä kipuja seuraavana päivänä, ikään kuin herkistää keskushermoston sille kivulle, aistitaan kipu helpommin ja se kipu aistitaan myös intensiivisemmin. No sitten on tullut myös tämä tauko ja paikallaan oloon ja tämä määrä on aina kun voi. Ja oikeastaan tässä se on tullut tämä ajatus siitä, että pitkäaikainen paikallaan olo, se on riski monelle terveyteen vaikuttavalle asialle, etenkin tämä aineenvaihdunnallinen, siis tämä sokeri- ja rasva-aineenvaihdunta, mutta sitten myös tuki- ja liikuntaelimistöön, verenkiertoon vaikuttava asia. Ja tämä liikuskelu säännöllisin väliajoin niin aktivoi lihaksia ja vähentää kehon jäykkyyksiä, kuormittumista tietyissä osissa kehoa ja sitä kautta lisää sitten hyvinvointia ja pitää yllä toimintakykyä. Ja tämä aina kun voi, niin me ei pystytä tässäkään kohtaa sanomaan sitä, että pitääkö se olla vartin välein vai tunnin välein. Suurin piirtein kun puhutaan tämmöisestä, että noin puolen tunnin välein, jos edes jotakin tekisi, niin siellä olisi se aineenvaihdunnallinen vaikutus. Ja sitten tuolta selkätutkimuksen puolelta on tullut, että terveetkin ihmiset on tunnin yhtäjaksoisen istumisen jälkeen kokenut kipua selässä. Eli yleensä paras asento on aina se seuraava asento. Seuraava porras tässä kuviossa on kevyt liikuskelu, joka on tavallaan liikkumista, joka tulee muun toiminnan ohessa jota tulisi tehdä mahdollisimman usein. Tätä on kotiaskareet, kauppareissut, kevyet puutarhatyöt, siis semmoinen, missä ei erikseen hengästy, että se ei ole liikuntaa, vaan sitä liikuskelua, mitä yleensä tehdään pitkin päivää. Ja nämä kaikki 3 osioa, mikä tähän on nyt tullut, niin ne on oikeastaan sellaisia uusia, mitä aikaisemmissa liikkumisen suosituksissa ei ole ollut. Et siellä aiemmin on puhuttu enemmän tästä tämmöisestä rasittavasta liikkumisesta tai niin kuin kestävyyskuntoon kohottavasta liikkumisesta ja sitten tästä lihaskuntoa ja liikehallintaa kohentavasta liikunnasta. Mutta tässä on paljon muutakin, mitä sitten viikkoon sisältyy, ja nämä on oikeastaan semmoisia, mitä voi toteuttaa kukin vaikka itsekseen. Ja tästäkään osiosta ei tämänhetkisen tiedon mukaan vielä pysty sanomaan sitten, että kuinka paljon tätä pitäisi olla. Ja voi olla niin, että semmoinen kokonaisaineenvaihdunta voi olla paljon suurempi sellaisella ihmisellä, joka oikeastaan ei harrasta liikuntaa, mutta liikuskelee pitkin päivää, kuin sitten semmoisella ihmisellä, joka ihan aktiivisesti harrastaa liikuntaa 2-3 kertaa viikossa, mutta sitten makoilee ja löhöilee kaiken sen muun ajan.
Ja tässä kohtaa voi sitten puhua siitä, että olisiko se sitä aktiivisuutta pitkin päivää, olisiko hyvä olla niin, että sitä tehdään oikeastaan joka ikinen päivä. Mutta sitten myös se, että jos sairaudessa on sellainen vaihe, tai sitten sairaus itsessään on sellainen, että siihen vaikuttaa tämä liikkuminen niin, että on esimerkiksi joku tulehdusvaihe meneillään, niin silloin voi miettiä sitä määrää. Ja sitten kun mennään siihen varsinaiseen liikuntaan, niin aiemmin puhuttiin, kun itse sanoin tuossa alussa, että olen ollut UKK-instituutissa 4. vuosisadan töissä, niin silloin kun aloitin siellä, niin puhuttiin, että puoli tuntia päivässä olisi semmoinen suositeltava ja lähes jokainen päivä, vähintään 3 kertaa viikossa, mutta lähes jokainen päivä. Mutta sen jälkeen tuli sitten 10 vuotta sitten semmoinen ajatus, että 10 minuutin pätkissä pitäisi vähintään olla ne puolet tunnit päivässä. Mutta nyt ajatellaan niin, että se on se kokonaismäärä, että ne pienetkin pätkät kerrallaan riittävät. Ei osata sanoa kyllä tällä hetkellä ihan, että kuinka pienet, että onko se 3 minuuttia vai mikä. Ja tämmöistä reipasta liikkumista yhteen laskettuna niistä pienistäkin pätkistä koostuen olisi hyvä olla ainakin tämä 2 tuntia 30 minuuttia viikossa. Tästähän tulee siis, kun laskee, että jos se olisi ollut se 30 minuuttia tai puoli tuntia päivässä ja 5 kertaa, niin se on juuri tämä määrä, mutta tässä nyt ne ihan pienetkin pätkät riittää. Ja kelpaa mikä tahansa liikkuminen, jossa hengästyy jonkin verran. Jos pystyy puhumaan, niin silloin yleensä sanotaan, että pystyy puhumaan kokonaisia lauseita, että ei hengästy niin paljon, että ei pysty puhumaan, kun kaikki ei pysty puhumaan muutenkaan, niin ehkä tämä määrä näissä soveltavissa on silloin hyvä, että hengästyy jonkin verran. Tai sitten niin, että jos se liikkuminen on rasittavampaa, että hengästyy voimakkaasti ja pystyy puhumaan muutaman sanan lauseita, niin ne samat terveyshyödyt saa sillä, että liikkuu ainakin tunti 15 minuuttia viikossa. Eli kun on rankempi teho, niin pienempi aika riittää. Tässä noin niin täytyy muistaa, että nämä on ikään kuin minimisuosituksia. Terveyshyödyt lisääntyy sitten, kun esimerkiksi tätä reipasta liikkumista, joka on verrattavissa vaikka reippaaseen kävelyyn, että jos se siitä 2,5 tunnista viikossa lisääntyy aina 5 tuntiin saakka, niin ne terveyshyödyt aina lisääntyy. Ja sitten täällä kärjessä on lihaskunto ja liikehallinta. Eli lihaskunnolla tarkoitetaan sekä lihasvoimaa, lihaskestävyyttä että sitten liikkuvuutta, notkeutta. Ja liikehallinnalla tarkoitetaan tämmöistä taitoa tai tasapainoa. Ja sitä olisi hyvä, jotakin liikkumista, joka niitä harjoittaa, olisi hyvä tehdä ainakin 2 kertaa viikossa. Ja useat liikkumismuodothan kohentaa näitä kaikkia yhtä aikaa, kuten esimerkiksi monet ryhmäliikunnat, jooga, kuntosali, vesiliikunta, tanssi. Mutta myös esimerkiksi joku pelkkä porraskävely lisää lihasvoimaa. Eli siinä tulee nämä lihasvoima, tasapaino, venyttely, jotka on ne oleellisimmat. Eli tässä tämä oma toimintakyky huomioiden on tärkeää tehdä se liikkuminen ja pyrkiä liikkumaan mahdollisimman monipuolisesti päivittäin tai lähes päivittäin. Ja niitä välittömiä vaikutuksia liikkumiselle on ne, että nämä mieleen liittyvät asiat, aivot aktivoituu, saa iloa mieluisasta liikkumisesta,
Ja jos se tapahtuu luonnossa, stressi lievittyy aika nopeasti, muutamassa 10 minuutissa. Sitä rentoutuu voi paremmin ja se vaikuttaa mielialaan ja silloin on osa sitä porukkaa. Mutta ne pitkäaikaisemmat vaikutukset tulee, tai nämä terveysvaikutukset tulee vasta sitten, kun sitä on jaksettu liikkua useamman viikon. Ja ne säännölliset vaikutukset on se, että se ennaltaehkäisee, hoitaa ja kuntouttaa monia sairauksia. Ja usein on niin, että neurologinen sairaus ei toden totta ole mikään niin kuin tae sille, ettei sitten saisi niitä muitakaan sairauksia. Et voi tulla tuki- ja liikuntaelimistön sairauksia ja aineenvaihduntaan, aineenvaihduntaan ynnä muuhun liittyviä sydämen ja diabeteksen kannalta tärkeitä asioita. Kunto kohoaa vasta, kun on jaksettu liikkua jonkin aikaa ja sitten se säännöllinen liikkuminen auttaa jaksamaan näissä päivittäisissä askareissa. Ja nämä, niin kuin sanoin, niin nämä on tulostettavissa UKK-instituutin nettisivuilla. Ja siinä on nyt kaiketi viime viikolla on tullut myös tulostettavaksi tämmöinen täytettävä liikkumisen suositus, jota me lähdetään nyt Annen kanssa täyttämään, jos me saadaan tämä nyt tästä onnistumaan. Ensin voitaisiin ottaa tämä, tässä on lopeta jakaminen ja näkyykö sitten Anne, jos sä tulet tähän mukaan. Näkyyköhän tämä nyt sitten kaikille, jos laitetaan toi vaikka. Mä pistin jo sen lopeta jakaminen ja tää, anteeksi nyt tämä sähläys täällä, mutta täällä ei nyt ihan ole nämä kohdallaan. Terve vaan Anne. Moikka. Toivottavasti tässä meidän äänet kuuluu. Meillä on nyt nämä... Äänet kuuluu hyvin ja video näkyy, mutta vielä tämä ruudun jakaminen puuttuu. Sitä ei näy. No nyt ei pitäisi näkyä muuta kuin mut ja Anne. Kyllä. Joo. Eli pelkästään minä ja Anne näytään tässä nyt. Joo. No niin. Eli Anne, sä voisit nyt alkuun vähän, me ollaan kyllä tavattu jo tässä aikaisemmin ja me ollaan jo vähän alustavasti tästä täytettävästä liikkumisen suosituksesta katsottu. Mutta jos sä vähän kertoisit ensin itsestäsi niin kuin toimintakyvystäsi no niin, että näille kuulijoille, jotka tässä ei ole sua tavannut, niin saisi käsityksen, että minkälainen sun liikkumis- ja toimintakykyys ja jaksaminen ja semmoinen on. No, kiitos. Mä oon Peresvuorin Anne ja mä oon ollut tässä UKK-instituutin tässä soveltavan liikunnan työryhmässä, niin oon ollut sit kokemusasiantuntija. Mä itse olen sairastanut MS-tautia vuodesta 1990, eli siis 31 vuotta. Että pitkä taival. Ja itse mitä mä täytin tuon liikkumisen, se oli ihan mielenkiintoista täyttää, kuinka huomasin, että eri osa-alueisiin voisi enemmän kiinnittää huomioon. Niin mulla on itsellä sellainen tausta, että mä silloin kun mä olin se 16-vuotias tyttönen, joka sairastui MS-tautiin, niin pelasin jo silloin koripalloa naisten joukkueessa. Ja olin ihan pienestä saakka harrastanut koripalloa, että mulla oli se liikunta oli mun elämässä jo silloin. Ja kyllähän se sitten totta kai muuttui se liikkuminen sitten, kun sairastui ja ei pystynytkään enää pelasta koripalloa, niin eri lailla. Mutta nyt tällä hetkellä on onnekas, että on sellaisessa kuntoutuksessa, jossa on näitä liikuntakokeiluita, niin on kyllä kokeillut monenlaista erilaista liikuntaa, että oikeastaan sky is the limit, että melkein, että jos vaan se liikuntapaikka on vastaanottavainen, niin kyllä pystyy soveltamaan. Ja erityisesti mä oon nyt innostunut tuosta melonnasta kesäisin ja sitten geokätkentä, mutta mä en tietysti täyttänyt niitä tähän meidän, mitkä tulee kohta näkyviin, niin ne unohtu siitä, mutta mehän voidaan nyt lisätä. Että... Joo, kerrotko he vielä vähän siitä sun toimintakyvystä, että miten sä liikut ja kuljet? No tällä hetkellä mä käytän
liikkumisen apuvälineenä rollaattoria ja semmoisena lyhyempänä matkoina ja sitten pidemmällä matkoilla mulla on sähkömopo ja pyörätuoli. Niin. Kuinka pitkiä matkoja sä sillä rollaattorilla kävelet? No mä käyn koiran kanssa lenkillä, niin se on se 15 minuuttia. Tuleekohan sitten joku 400 metriä. Ehkä No se niin. on semmoinen pikkukoira. Ne ei tarvitse kauhean pitkää lenkkiä tehdä. Ja sitten välillä sitten käy vähän pidemmällä lenkillä, niin käytetään sitten sähkömopoa. Mutta se liikkuminen on ihan selkeästi nyt tämän 31 sairastamisvuoden jälkeen niin heikentynyt, että en pysty kauhean pitkiä matkoja, mutta kävelen niin kauan kuin pystyn kävelemään ja pienempiä matkoja. Joo, kerroksä sä vielä vähän sun asumisympäristössä, että asutko sä kerrostalossa vai miten, että onko sulla siinä lähiympäristössä niin, että pääsetkö sä siinä liikkumaan? Mä asun rivitalossa ja yksitasoisessa ja siinä on ihan hyvät liikkumismahdollisuudet, että pääsen kyllä niin rollaattoria apuvälineen käyttäen, että on tahasta ja on asfalttia. Ja Niin, sä pääset itse ulos. Pääsen. Joo, hyvä. Ja, nyt kokeillaan sitten, että saadaanko me jaettua tämä, kun me ollaan nyt jo tosiaan Annen kanssa tavattu jo kerran aikaisemmin ja täytetty, kun tässä menisi muuten ikuisuus tässä, että näitä tuolta näkyy. Noin, ja nyt toivottavasti tuli teillekin näkyviin sinne, ja me ei nyt, kun tämä systeemi on tosiaan sellainen hassu, että emme tiedä, että näkyykö mitä teille. Mutta, Hyvin näkyy. No hyvä, kiitos. Niin, eli tämä lomake näyttää tältä, että tässä on ikään kuin tämä liikkumisen suositus. Täällä kärjessä on tämä lihaskuntoliikehallinta, sitten on se kestävyystyyppinen liikkuminen ja sitten kun tätä scrollataan alaspäin, niin siellä on se alaosa, että on uni ja sitten tämä tauko ja paikallaan oloon ja kevyt liikuskelu, liikkuminen. Ja tätähän voi täyttää missä järjestyksessä haluaa, että voi lähteä täältä alhaalta, niin kuin äsken katsottiin sitä itse tätä pyramidimaista kuvioa, että lähdettiin unesta liikkeelle ja ikään kuin rakennettiin se pala palalta, mutta silloin aikaisemmin, kun me Annen kanssa tavattiin, niin Anne koki sen niin, että on helpompi lähteä, että hänen ainakin on helpompi lähteä täyttämään sitä viikon liikkumista täältä ylhäältä. Mä en tiedä kuinka pienellä toi näkyy tuolla se näkyy tähän näytölle kyllä hyvinkin pienellä. Eli Anne on täyttänyt jo, kerroksä sä vähän tästä kun tämä lihaskuntoliikehallinta, että mikä tämä fysioterapia tunti 2 kertaa viikossa, keskiviikko, perjantai, niin mitä se pitää sulla sisällään? Mulla on, mä oon vielä töissä ja mä oon toiminnanjohtajana, niin mun aina työpäivät on maanantai ja torstai. Ja sitten nämä fysioterapiat on ihan lukittunut kyllä tänne keskiviikkoon ja perjantaihin. Ja mä oon toivonut sellaista fysioterapiaa, että mä hengästyn ja mulla on kahvakuumaa ja voimapalloa ja köysiä. Tietysti mulla on asiantuntevat fysioterapeutit, jotka katsoo sitten, että jos mun kunto on sillä hetkellä, että on kovin väsynyt, niin sitten tehdään jotain venyttelyä ja pilatesta tai jotain sen tyyppistä. Että hyvin osaa mua jo lukea. Olen monta vuotta jo käynyt tässä samassa fysioterapialaitoksessa, että mä oon toivonut, että haastetaan, että mä oikeasti hengästyn ja välillä tuun, taikka siis oikeastaan 2 kertaa viikossa tuun pois sieltä mukavuusalueelta. Mä oon halunnut sellaista. Tietysti jokaisen oma toimintakyky ja jaksaminen täytyy tässä niin kuin miettiä. Tämä nyt on tämä miten mä täytin tätä. Ja sitten mikä mulla tuli tuossa mieleen, kun mä kuuntelin tätä sun luentoa, että tästähän nyt ehkä tuohon reippaaseen liikkumiseen voisi se geokätkentä ja se melonta, että ne olisi voinut lisätä tähän. Että Joo, varmaan sitten niin kuin siinä vuoden aikana, kun ne
toteutuu. Mutta tässä on nyt niin kuin katsottu tätä viimeaikaista liikkumista. Eli sä oot itse toivonut semmoista fysioterapiaa, jossa oikeasti tulee hiki ja sä hengästyt vimpan päälle. Niin sen takia me sitten jaettiin se niin, että kun monelle ihmiselle se fysioterapia saattaa olla, että se on enemmän sitä kevyempää ja taitoja ja välillä huilataan, niin me napattiin sieltä silloin 40 minuuttia kummasta tavallaan siitä fysioterapiaa kerrasta on sitä rasittavaa liikkumista. Ja se on kirjattu nyt sitten se 40 minuuttia tänne, että tavallaan se olisi sitten yksi kerta täällä kuitenkin sitten sitä, tämä muu, mitä se fysioterapia on, niin se on ilmeisesti sitten juuri tätä taitoa ja tasapainoa ja sen tyyppistä. Niin, se tulee sitten tänne ylös. Ja tuosta sä äsken sanoit nyt, että kun tässä tilanteessa, kun on korona ja on, mitä täällä oli, 23 astetta pakkasta tänään, niin se hankaloittaa sitten ehkä monta tätä reipasta sitä liikkumista, joka voitaisiin luokitella reippaaksi. Mutta mitä sulla niin kuin muuna vuoden aikoina siihen voisi sisältyä, jota nyt siihen ei sisälly? No mä oon tehnyt itselleni tällaisen aktiivisuusmittari, että mä pyrin käveleen 3000 askelta, että sitten tulee tuosta koirarenkistä, niin mä oon kävellyt sisällä. Siellä ei ole liukasta ja sitten mä katson vaan askeleita ja sitten, että tulisi se 3000, että se ei tietysti aina toteudu, että varsinkin näinä työpäivinä, että on paljon istumia, niin sitten kun käytän pyörätuolia, niin se ei näy mun askelissa ne pyörätuoli, vaikka onkin kaupassa. Niin, eli tavallaan tämä nyt puuttuu sitten tästä, että niitä ei ole täytetty tähän, että tässä periaatteessa voisi olla sitten, olisiko se 15 minuuttia suurin piirtein vaikka joka ikinen päivä. Joo. Kokeillaan, onnistuuko tähän nyt täyttää. Kato, sinne tulee hyvä. Nyt se taas 15 joka päivä. Tuleeko sulla joka päivä sitä? Mä laitoin sen koirakävelyn, että 15 Ai sä pistit viikossa. sen pois, niin, se 15 minuuttia. Se on siellä. Okei, eli se, no joo. Koska koiran kanssa se reipas kävely ei ole niin reipasta. Mutta sä kumminkin kävelet sisällä. Joo, kävelen sisällä, joo. Kyllä se tulee se 15 minuuttia. Että... Joka päivä? Joo. No niin, pistetään se vielä sitten tuonne. No niin, sitä tuli sitten. Kohta kun me ruvetaan laskemaan näitä yhteen, niin pitää osata nopeata päässä laskea sitten nämä summat. No niin, sitten me päästään sinne alaosaan ja tämä kevyt liikuskelu, joka tulee muun toiminnan ohessa ja jossa ei sillä lailla hengästy, niin sä oot kirjoittanut tänne, sulla oli sitä koirakävelyä ja sä voit vaikka itse kertoa vähän tästä, mitä nämä on. Mä sain joululahjaksi, niin kuin ei nyt jo ollut sitä edes jouluna, niin tämmöisen aktiivikellon, niin se ilmoittaa passiivisuudesta, että jos olet liikaa katsonut Netflixiä, niin se ilmoittaa, että nyt olisi aika kävellä ja venytellä ja liikuskella, niin sen käyttäminen on kyllä lisännyt tätä liikuskelua. Ja niin kuin mä olen sanonut tästä liikuskelusta, niin tämä on hirveän armollista ja sellaista, että me kaikki voidaan tehdä sitä liikuskelua. Että ei se tarvitse olla aina sellaista hampaankirvessä liikkumista, että kaikki me voidaan liikkua, tehdä puutarhahommia kesällä ja talvella vähän lumitöitä ja sellaista, että se liikuskelu ja kotona siivouskin lasketaan liikuskeluksi, kunhan vaan liikkuu eikä istu paikallaan, niin se on hyvin armollista. Joo, ja kun sä sanoit, että sulla on noin 2 kertaa viikossa tämä työpäivä, niin tulee eroksi jotenkin siitä, että sä niinä päivinä liikuskelisit enemmän kuin kotipäivinä? Mulla kyllä tulee ehkä enemmän, että mä jää vähän vähemmäksi se liikkuminen kuin sitten niinä kotipäivinä. Että tulee paljon istuttua ja oltua tuon koneen ääressä, niin
tietysti näen, että yritän, että kun tulee puhelu, niin sitten nousen ylös ja kävelen, että No niin. siitä tulisi sitä. Joo, ja tässä on tosiaan se, että aktiivikello muistuttaa. Eikö se ole seuraavassa kohdassa? Joo. Joo. Mennään tuohon seuraavaan kohtaan, tuohon tauko- ja paikallaanoloon. Siinä sulla oli se aktiivikello ja se muistuttaa sinua siitä, että sä nouset. Ja sitten tässä on kirjoitettu, että sä oot työpaikalla sijoittanut niitä kansioita sillä lailla, että sä joudut nouseen aina, kun sä meet hakemaan jonkun paperin. Niin, joo, että sitä kautta tulee sitä, että se on hienoa, että sä oot sen tiedostanut, että sitä paikallaanoloa muuten tulee paljon. Aikaisemmin me ollaan sitten tuosta unesta puhuttu ja kerroksä sä nyt vähän, miten sä nukut? Mä kyllä nukun tosi hyvin, että illalla tipahdan ennen 9:30, että mä oon kyllä väsynyt, mutta sitten taas toisaalta herään aika aikaisin aamulla, mutta nukun 8-10 tuntia vuorokaudessa, että se on kyllä ihan. Mutta sitten taas se, mitä kirjoitin sinne, että mitä parempi vaikka fysioterapia, niin sen laadukkaampaa se uni on, ettei sitten ne huolet ja sellaiset keskeyydessä sitä unta ja tee sitä semmoista katkonaisempaa. Että kyllä se liikkuminen ihan selkeästi vaikuttaa siihen. No niin, joo. Olet huomannut käytännössä. Sitten meidän pitäisi ruveta tässä vaiheessa. Me ollaan nyt täytetty tämä sun tavanomainen viikkos nyt niin kuin näinä aikoina. Ja nyt meidän pitäisi ruveta sitten vertaamaan sitä niihin suosituksiin, mitkä mä äsken kävin läpi. Ja tästä lasketaan nämä kerrat yhteen. Tästä, jos lähdetään nyt työltä ylhäältä, kun me käytettiinkin sitä täältä ylhäältä, niin näitä tämmöisiä tätä liikehallintaa, tasapainoa lihaskuntoon, niin sulla tulee se 2 kertaa viikossa tällä hetkellä, eikö niin? Joo. Noin. Sitten meidän pitäisi katsoa näistä hymynaamoista, että toteutuuko ne suositukset. Vasemmanpuoleinen on ei lainkaan ja sitten seuraava osittain enimmäkseen tai sitten tämä täysin tai ylittyi. Niin eikö tämä nyt ole sitten täällä, että kun se oli se vähintään ainakin 2 kertaa viikossa, niin me voidaan laittaa ruksi tänne oikeaan nurkkaan. Että se ehkä on ollut, taikka sitten me voitaisiin olla tuossa, kun sä sanoit tuossa äsken, aikaisemmin jo, että sulla oli pitkä jonkin verran taukoa tässä nyt. Että oli. Mä laittaisin ehkä tuonne enimmäkseen. Niin, että kun siinä oli sen Kelan päätöksen vuoksi pidempi tauko, että sä et tehnyt, että ne on nyt vasta alkanut uudestaan, niin se on, mutta tämä nyt voisi sitten, että vähän häilyä näiden 2 välillä. Ja nyt meidän pitäisi sitten osata laskea. Eli me katsotaan, että tätä rasittavaa liikkumista tulee 40 plus 40, eli se on niin kuin tunti 20, eikö niin? Ja tätä reipasta tulee tunti 45 minuuttia. Ja sitten kun me verrataan siihen suositukseen, että paljonko se oli, niin sehän on sitä rasittavaa, se olisi sen tunti 15 minuuttia ja sulla meni sitä jo niin kuin 5 minuuttia yli. Ja sen lisäksi sulla oli tätä se tunti 45. Eli tästä tämä on nyt vähän hankala laskea yhteen, mutta kun niitä tätä tulee ainakin 3 tuntia. 3 tuntia viikossa yhteensä. Niin, ja toi oikeasti tämä laskettaisiin niin, että tämän voi niin kertoa 2 tämän rasittavan, kun se on se on teholtaan puolet enemmän kuin tämä reipas. Ja. Niin kyllä täällä, mä en nyt jaksa laskea tästä, mitä se tulisi kaiken kaikkiaan olen, mutta se tulisi olemaan siis tunti ja tulisi se 2. Tätä tulee yli 3 tuntia. Mä en sitä nyt rupea laskemaan, laitetaan tuohon 3 ja me voidaan laittaa tänne noin, että se menee täysin tai ylitty.
sun kohdalla. Toivottavasti kukaan matemaatikko siellä ruudun toisella puolella ei hermostu, että eikö toi alkaa osaa laskea. Mutta mennään sitten eteenpäin. Mikä sun oma kokemus on tästä kevyttä liikuskelua, kun tämä ohje on vaan, että mahdollisimman usein, että koetko sä itse, että se toteutuu niin, että ne on kaukana suosituksista, tämä vasemmanpuoleinen tai oikeanpuoleinen sitten, että ne on suosituksen mukaista tai ylittää suositukset. En mä kyllä ehkä toi ylittynyt, ehkä se on toi enimmäkseen tai osittain. Joo, laitetaan se sitten. Ja sitten tätä taukoja paikallaan oloa, niin tässä nyt ainakin sulla on vakaa pyrkimys siihen, että niitä tulisi koko ajan, että siitä tulee aika hyvin tuonne noin. Ja sä koit, että sä nukut hyvin, niin sitten olisi tämä palauttava uni olisi myös täällä oikeanpuoleisella. Ja sitten kun me katsotaan tätä kokonaisuutta, niin sullahan on aika hyvin tässä suhteessa pullatuunissa. Vai mitä sä itse, minkälaisia ajatuksia sulla tämä herätti, tämä profiili, mikä tästä tulee, että koetko sä näin? Oli tosi mielenkiintoista itse vähän pysähtyä tätä omaa pyramidiaan täyttään, että kyllä tämän suosittelen kyllä kaikkien tekemään se ajan kanssa ja miettiin, että miten nämä toteutuu, niin sitten on helpompi siitä sitten korjata sitä liikettä, jos tuntuu, että joku jää tuonne vähemmän hymiöksi toi tarva, niin kannattaisi ihan ajoittain tehdä, että se muuttuu. No niin, eli mennään sitten eteenpäin. Me ollaan hahmotettu nyt nykytilanne. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin meidän pitäisi miettiä, että miten sä sitten aiot jatkossa liikkua. Ja yleensä kun mietitään sitä liikkumissuunnitelmaa, tässä sun kohdalla, että siihen olisi hyvä ensin ajatella ne pakolliset menot, jotka vaikuttaa siihen viikko-ohjelmaan. Ja sulla nyt oli ne 2 työpäivää, jotka oli siis maanantai ja torstai, niin kirjoitetaan ne nyt tähän jo sitten työpäiviä. Miten se sun liikkumiseen silloin vaikuttaa, että kun sulla on nämä työpäivät? Kyllä mä silloin on aina, sitten kun mä pääsen kotiin, niin oon väsynyt. Ja huomaan kyllä sen, että on joutunut käyttää aivojaan, niin vaikka se nyt ei ole niin fyysistä, mutta henkistä väsymystä, niin kyllä se sitten jää, että niinä päivinä on vähemmän niitä askelia tulee tuohon askelimittariin. Joo, aivan. Ja sä oot jo täyttänyt tätä sitten eteenpäin, ja täällä onkin nämä kerrat sitten edelleen tätä samaa niin kuin fysioterapiaa, jossa huomioidaan sitten tämä sun toive rankkaan liikkumiseen, plus sä oot sitten kirjoittanut tänne vielä sunnuntaisin. Mikäs siinä nyt lukee? Vesijuoksu tai virtuaalivesijumppa. Joo, meillä on siellä Ylöjärvellä on niin tämmöinen virtuaalivesijumppa. Se on aina sunnuntaisin. Mä kävin mun avustajan kanssa siellä, että aina tuli avustajan kanssa tunteet. Sinne ei tule kyllä lähdettyä yksistään, että melkein täytyy olla sitten joku avustaja. Että kerro sä vielä, mitä se virtuaalivesijumppa on? No siellä on semmoinen iso TV-näyttö, jonka siellä sitten tulee se jumppaa ja sen jumppaa ja me ollaan siellä altaassa ja siellä päädyssä on sellainen iso näyttö, josta näkyy tämä vesijumppa. Joo. Meillä on tuolla Ylöjärvellä, missä mä asun, niin siellä on myös allas rollaattori ja allas pyörätuoli, niin ne on kyllä auttanut sitten, että varmaan en pääsisi, jos ei niitä olisi, niin pääsisi sitten sinne altaalle. No niin, joo. Ja tässä aiotko sä nyt jatkaa sitä vartin kotikävelyä? Aion. Hyvä. Mitäs sitten kun lumet sulaa ja tulee muita mahdollisuuksia, niin onko sulla suunnitelmia siihen? No kyllä mä sitten taas
kyllä tulee käveltyä enemmän ja oltua enemmän ulkona, kun ei ole tämmöistä talvea ja pakkasta, niin Aivan. ihan selkeästi se ulkonaolo lisääntyy. Ja siinä sitten samalla tulee sitä liikkumista. Joo. Ja näitä muitakin sitten tässä oli tätä kevyttä liikuskelua, sä aiot jatkaa samaan tapaan ja edelleen sitten, tässä nyt lukee enemmän sulla tässä taukoja paikallaan oloa, niin tässä siihen. No mä sain nyt just uuden pyörätuolin, niin se on hyvin helposti liikkua, niin mä kyllä aion enemmän käyttää pyörätuolia sitten niin kuin liikkumiseen, että voin tehdä pieniä pyörätuolilenttejäkin esimerkiksi itsekseni, koska nyt mulla on sellainen pyörätuoli, jolla mä pääsen. Tämähän nyt, että tämä tämmöinen puhelimeen puhuminen seisten tai kävelen, tämä nyt sopisi meille jokaiselle, että ainakin vaikka ei pääsisikö tai pääsisi kävelemään, niin voisi edes liikkua silloin, kun puhuu puhelimesta. Se ja sitten tämä mun askelmittari, sehän on 10 000 askelta vuorokausi, mikä on se semmoinen niin kuin terveille. No vähempikin piisaa. Joo, no mulla on tämä 3000, niin kyllä siihenkin mä joudun ihan selkeästi tekemään kyllä töitä. Ja tämä viimeinen on vähän tämmöinen hassu juttu, että tämmöisiin menen lähinnä kaikkiin Facebookin haasteisiin. Luetko tämän, kun se ei näy kaikille? No, siinä luki, että aina kun käy vessassa, niin sen jälkeen tekee 10 kyykkyä tai sitten 10 punnerusta. Ja mä oon punnertanut ovea vasten, että koska jos mä menen sinne maahan, niin sit kestää kyllä sieltä ylös nouseminen niin kauan. Niin. Ja sitten vielä iso lasi vettä, niin mä huomaan, että kun yölläkin käyn kerran vessassa, niin siellä silmät ristissä mä teen niitä kyykkyjä, että mut on ehdollistettu kuin joku Pavlovin koira, että mä oon nyt opetellut tämän ja ihan hyvä juttu, koska kyllä se tuntuu tuossa varsinkin kun mulla oli kauppoa, että ei ole sitä Kelan maksaria tullut, niin että tuntui kyllä sitten illalla, että oli tehnyt niitä kyykkyjä. Niin. Joo, näistähän osa voisi melkein mennä tuonne lihaskuntopuolelle tänne ylöskin, Okay. mutta joo. Tämä ei ole nyt niin, kun tämä on nyt omaa itseä varten, joo, niin ei se niin hirveän näkönuukaa sitten ole. Ja sullahan tämä ei kauheasti nyt muuttunut siitä, mitä sä nyt teet. Joo. Ja tämä, niin kuin Anne kertoi siinä, me käytiin lisää. Joo, niin tämä tuli, anteeksi, tänne tuli lisänä sitten vielä tänne rasittavaa liikkumista sunnuntain sitä vesijuoksua, että muuten tämä piti koko lailla paikkaansa. Ja sitten äsken, kun sä niin kuin kerroit, niin tuli mieleen tuo geokätty, että mä kyllä olen löytänyt niitä rasteja, mutta se jäi jostain syystä, että mä taas nyt kyllä innostuin, että nyt tarvitsee taas ruveta etsiä sitten varsinkin tuossa keväämällä niin niitä geokätköjä, että se oli mun miehen kanssa oli tosi mielenkiintoista etsiä niitä ja sitten kun niitä geokätköjäkin oli, että oli pyörätuolille, että ne oli eri vaikeustasoja, niin pystyi vaikka pyörätuolillakin hakemaan. No niin, joo. Niin kuin varmaan siellä kuulijat ehkä jo ajattelikin, niin Anne liikkuu aktiivisesti. Ja tämmöinen liikuntaneuvontatilanne on aika usein hyvin erilainen, jos asiakas on sellainen, että ei ole aiemminkaan harrastanut liikuntaa. Että Annella on myös hyvin aktiivinen liikuntatausta, aktiiviurheilijatausta ennen sairastumista. Että sulla on jo se kokemus siitä, miltä tuntuu kehossa, kun rääkkää itseään, ja sä oot silloin jo saanut siitä tavallaan sen hyvän olon. Joo. Mutta aika usein sitten ihminen, joka koskaan aiemmin ei ole liikkunut, niin siihen liittyy niin paljon enemmän pelkoja sen liikkumisen aloittamiseen, että silloin ei ehkä kannata näin hanakasti niihin liikunta-asioihin edes mennä, mitä me mentiin nyt. Että ennen ne liikkumiseen liittyvät pelot on käsiteltävä ensin. Mutta me päästiin tähän hyvin loppuun, ja tässä voisi sitten sellaisen ihmisen kanssa, joka
on vähemmän liikkunut, niin vaikka tulostaa tämän suunnitelman ja laittaa sen jääkaapin oveen ja se on siinä muistuttamassa ja sinne voi sitä mukaan vaikka kirjoitella sitten niitä toteutuneita liikkumiskertoja. Kiitos. Anne, oliko sinulla tästä kysyttävää jotakin tästä vai mitä ajatuksia tästä? Mitenkä esimerkiksi toi mun, kun mä lisäsin tuon vesijuoksun, niin olisiko jotain, jos tuolla joku nyt ajattelee, että mä rupean kanssa vesijuokseen, olisiko sulla jotain vinkkejä, miten osaisit neuvoa ihmistä, että jos aloittaa vaikka vesijuoksun, niin no tietenkin olisi hyvä, että pääsee uimahalliin. Joo, Joo, mutta 20 minuuttiakin on aika pitkä aika, että sulla se ehkä onnistuu, mutta jollekin muulle voisi olla niin, että jos se heti täällä lukee nyt, että se on jo täällä rasittavan puolella, niin ehkä kannattaisi vähän rauhallisemmin semmoisen ihmisen, joka ei ole aikaisemmin liikkunut, niin aloittaa sitä täältä ehkä reippaan puolelta, että menisi semmoista tahtia, että pystyy vaikka juttelemaan kaverin kanssa tai että vaan niin kuin hengästyy jonkin verran. Ja mulla on ollut ihan ehdoton, että mulla on silloin avustaja mukana, että mulla kyllä menee jalat alta, taikka siis heikoksi se kävely, että mulla tarvitsee olla se avustaja mukana. Aivan. Että sä vedät satalasista sen voi olla, että olisi viisaampaa vähän. No, hyvä näin. Me päästiin tämä nyt loppuun. Mä katson nyt, pääsenkö mä tässä nyt sitten takaisin sinne kiitos Anne. Jääkö sä vielä tähän vaiheeseen? Mä katson nyt sitten vielä täältä, katsotaan sitä luentoa loppuun. Se onkin taas hävinnyt täältä. Kokeillaan tuolta aukastussa uudestaan. Se ei tainnut tulla taas siihen näyttöön vielä. Vielä ei näy. Kokeillaan vielä tuossa. Noin niin. Nyt näkyy. Joo, näkyykö tämä nyt sitten koko näyttönä vai? Vielä ei näy koko näyttönä. Tää klikata sieltä alhaalta. Joo, nyt näkyy. No niin. Nyt täytyisi vielä päästä sit siihen, missä me oltiin silloin, kun Anne tuli. Vähän kankeeta. Eikö me tähän jääty? Eli tämä lomake, mikä me Annen kanssa äsken täytettiin, niin se on siellä UKK-instituutin nettisivuilla tulostettavissa. Eli tuo lomake. Ja sitten siellä on myös tämmöinen ammattilaisille täyttöohje tästä, kuinka voi edetä ja minkälaisia kysymyksiä kysellä sitten asiakkaalta. Ja siinä kohtaa oli sitten hyvä olla olemassa se valmis suositus, että vertaa sitä nykytilannetta siihen suositukseen. Ja sen jälkeen sitten etenee siihen tulevaisuuden miettimiseen, eli tähän näin aion liikkua lomakkeeseen. Ja kun tehdään semmoinen liikkumisen suunnitelma, Annella oli niin selkeät sävelet, että se suunnitelma oli helppo tehdä ja sitä ei tarvinnut kauheasti miettiä, mutta monella muulla ihmisellä on ihan toisella tapaa, että siinä on monta asiaa, mitä täytyy ottaa huomioon. Ja sen suunnitelman, mitä tehdään, niin sen täytyisi olla sellainen, että ihmisellä on fiilis, että minä pärjään, että oireeni eivät tästä pahene ja pysyn mukana. Ja niin kuin Anne tuossa sanoikin, että pitää olla avustaja siellä mukana, että pääsee ylipäätään pois, niin semmoiset, että se ylipäätään tämmöinen turvallisuuden tunne tästä, että minä pärjään. Ja tietenkin otetaan ihmisen mieltymykset mukaan, että mistä tykkää ja mistä taas sitten ei. Ja sen suunnitelman pitäisi olla sellainen, että se sopii yhteen tämän työn ja muun elämän, jos on töissä, tai sitten sen muun elämän kanssa, että se ei tule liian vaikeaksi.
Ja toisaalta myös semmoinen, että lähdetään pienestä liikkeelle, että se on tarpeeksi yksinkertainen. Eli sillä tarkoitetaan sitä, että ei tarvita tai ei pitäisi olla kovin suurta säätöä siinä, että pystyy sitä toteuttamaan. Ja olisi helposti saatavilla olevat välineet tai niitä olisi vähän, varsinkin sellaiselle ihmiselle, joka vasta aloittelee liikkumista. Ja myös sillä lailla, että se on helposti toteutettavissa oleva ja myös silloin, kun olosuhteet muuttuu. Ja että sitä pystyisi suunnitelmaan muuttelemaan, jos esimerkiksi vointi muuttuu tai oireet muuttuu. Ja sitä kautta myös tarkoituksenmukainen, että siinä on otettu huomioon tämä ihmisen toimintakyky ja myös ihmisen mieltymykset. Ja sitten, että se hyödyntää tutkittua tietoa, että siellä ei esimerkiksi, tässä nyt tarkoitan jotakin liikuntafysiologista tietoa, että ei laiteta niitä lihaskuntoharjoituksia peräkkäisiin päiviin, vaan siinä olisi lepopäivä välissä ja tämän tyyppistä. Ja mä olen vielä erottanut tätä näin, että tämä koko liikkumisen suunnitelma, niin siinä on toi kärki, eli tämä kaikki, joka liittyy liikkumiseen ja alhaalla on sitten uni. Ja nämä vaikuttaa toinen toisiinsa. Eli Anne tuossa jo sanoikin, että niinä päivinä, kun hän on ollut siellä fysioterapiassa ja todella treenannut, niin uni tulee hyvin ja nukkuu hyvin. Ja toisaalta taas sitten, että sitä yläosaa ei jaksa toteuttaa, jos ei ole nukkunut kunnolla, tai sitten voi olla, että siinä jopa se loukkaantumisen riskikin lisääntyy, jos on ihan poikki. Ja mielellä tarkoitan sitä, että mieli tarkoittaa siis mielialan lisäksi kaikkia muitakin, että siinä on tunteet ja ajatukset ja mieltymykset ja motivaatio. Ja ajatellaan, että se, mikä meidän mieli on sillä hetkellä, se vaikuttaa kaikkiin näihin, miten me tätä liikkumista pystytään toteuttamaan. Ja sitten myös se liikkuminen, mitä toteutetaan, vaikuttaa meidän mieleen. Ja etenkin negatiiviset tunteet, stressi, ahdistus vaikuttaa uneen. Ja toisaalta päinvastoin, että miten hyvin nukutaan, niin se voi vaikuttaa meidän mieleemme, kuinka kärsimättömiä esimerkiksi ollaan huonosti nukutun yön jälkeen. Ja sitten kun puhutaan neurologisista sairauksista, siellä on valtava liuta kaikennäköisiä oireita, että on lihasheikkoutta, koordinaation, motoriikan heikentymistä, tasapainovaikeuksia, kognitiivisten toimintojen vaikeuksia, uupumusta, spastisuutta, lihasjäykkyyttä, kipua, tuntohäiriöitä, rakon ja suolen toiminnan häiriöitä ja on näköongelmia, hahmotushäiriöitä, vapinaa, pakkoliikkeitä. Kaikkeenhan ei liikkumisella ja unella ja mielellä pystytä vaikuttamaan, mutta toisaalta nämä on sellaisia asioita, mitkä täytyy ottaa huomioon myös liikkumisen toteuttamisessa. Tässä voisi asiakkaan kanssa myös miettiä, että miten uni vaikuttaa näihin tiettyisiin oireisiin, tai sitten miten ne oireet vaikuttaa uneen, miten liikkuminen vaikuttaa niihin oireisiin ja miten ne oireet täytyy ottaa huomioon liikkumisen toteutuksessa. Ja usein sitten tämä yläosa, tämä vihreällä ja sinisellä kirjatut, eli se lihaskunto, liikehallinta ja sitten rasittava tai reikäs kestävyysliikunta, niin ne on sellaisia, mitkä toteutuu aika monella fysioterapiassa, mutta se fysioterapia on korkeimmillaankin usein 2 tuntia viikossa. Ja kun viikossa on 168 tuntia, niin sehän on 2% vaan näistä viikon tunneista. Niin silloin se alaosa, siis sekä se uni että myös sitten tämä liikuskelu ja paikallaan olon tauottaminen on semmoisia, että mihin sitten itse pitäisi kiinnittää huomioon. Ja sitten tämä mielen mukana oleminen
että se vaikuttaa kaikkeen. Se vaikuttaa uneen, se vaikuttaa näihin oireisiin ja se vaikuttaa liikkumiseen ja sitten nämä kaikki muutkin vaikuttavat mieleen. Eli tässä kun me käytiin nyt tämä suunnitelma äsken läpi, ja jos halutaan muuttaa liikkumista, niin yleensä kaikessa muutoksessa on tärkeää hahmottaa se, että missä me mennään nyt. Ja sitten vasta voidaan nähdä se, että mitä halutaan saavuttaa ja sitten miettiä sitä, että millä keinoin. Kiitos. Tässä oli nyt tämä luento-osuus. Toivottavasti pystyin aika selkeästi kertomaan nämä liikkumisen suosituksen perusteet ja miten sitten näitä uusia työvälineitä voitaisiin käyttää hyväksi liikunnan edistämisessä ja liikuntaneuvonnassa.